Te olette nyt erittäin vaarallisessa paikassa mun vessankaapin alla, mutta en tiedä mihin muuallekaan voisi. Hei, tämä on parempi. Mä ajattelin kuvata teille mun viikonlopun, koska kerrankin tänä viikonloppuna on ohjelmaa ja tapahtuu jotain. Tänään on siis lauantai. Eilenkin oli jo kiva päivä. Tehtiin vähän niinku yhdessä töitä Jani ja Dansku kanssa ja Juusukin tuli käymään ja sit mä kävin moikkaa mun vanhoja luokkalaisia. Käytiin syömässä, istuttiin vähän iltaa deliberissä ja oli kivaa. Ja nyt tänään mun pitäisi tästä mennä kohta suihkuun. Miksi mä muuten putsaan mun naamaa, kun mä menen suihkuun? Joo, mun pitäisi mennä tästä kohta suihkuun, laittaa itteni valmiiksi, lähteä häämessuille. Koska mä oon tosiaan mun yhden ystävän Kaaso, niin me mennään Kaasot ja tuleva morsian, tai morsian, hän jo morsian on hän nyt vaikka. Mennään häämessuille, vähän fiilistelee ja kattelee. Sen jälkeen me lähdetään Nanskun kanssa yksille synttäreille Helsinkiin. Juhlat luvassa. Kepaakin pitäisi herättää ja viedä ulos. Mä laitoin kahviin kaneliä, vaikka se maistuu aika jouluselta, mutta se on jotenkin hyvä makun lisäys. Me mennään muuten Klarioniin yöksi. Kiva päästä hotelliin ja hotelli aamupalalle. Oh my god. Mitä pitäis nyt syödä? Pitäisikö tilaa jotain? Pikku kosteutus, pommi tähän väliin. Temminen naamio. Kyllä suihku tekee hyvä. Kepa, sä menet tänään hoitoon. Sä menet tänään hoitoon, Kepa. Olisi kiva mennä hotelliin yöksi. Mustakin. Kumpi on kumman? Tää on sun. Eiks nää oo niinku lämmitetty? Tänään testissä. Mikä on juneberry? Hey Siri, kevät. What is juneberry? Mitä? Tämä maistuu karpalolta, mutta ei se oo, se on cranberry. Kirsikamma kuitenkin vähän. Tää on niinku... Miten tää saa suu? No. Nom! Aaaaah! Tuu juttele munkaan ja vlogille. Säkin oot välillä paikalla. Miks mä oon donitsia? Eiks ottanut muuten? Mä oon saanut kremedonitsia nyt, kun mä mietin asiaa. Ärsyttävää. Hei, me voidaan hakea matkaa Helsinkiin. Mitä kuuluu? Hyvä. Mä oon juonut paljon vettä. Tänään vai? Hyvä tänään. No se on mä. Miks tää on näin vino koko ajan täällä? Laitoin hopeashampoot ja musta tuntuu, että tästä tuli vähän liian hopea jopa tästä mun niinku vaaleista kohdista. Sitten nää toiset näyttää jotenkin ihan ruskeat siinä vieressä. Mitäs sitten? Mä haluan jotenkin keskittyä nyt tekemään hyvän kontourin. Mä yritin katsoa semmoista opetusvideoa. Mä sain kyllä tämmösen Benefitiltä testiin, mutta uskallanko mä kokeilla tätä ekaa kertaa nyt? Pore primeri. Okei. Tää on luotto. Tämä voi olla niinku todella suuri virhe. Okei. Toi on korkein kohta. Mä haluan laittaa sen alle, että tosta lommosta tulee syvempi. Ei tää nyt huonokaan ole mun mielestä.
Ville. Meillä olisi tulla kauhea kiire. Nyt ollaan menossa Häämessuille, että minä Kepa menee ensin hoitoon. Miksi se hoitoon? Oskulle. Lähdään, kun menee shoppailemaan sillä aikaa, kun mä olen Häämessuille. Uudet kengät, mä harmittaa, kun mistä ei saa Air Force. Niin, se on kyllä. Paitsi netistä ei saa. Miks niitä saa mistään? Ai, en mä tiedä. Aika hyvä mun iho näyttää, vaikka itse sanoinkin. Tavernassa. Suomen paras kebab-ravintola. On tosi hyvä, kun niin, hakee matkaeväät ja... Ei jaa, totta. Taki on ihan majoneessa. Kaikki paikat majoissa. Kohta perillä. Let's go. Otaks tälle valo? Ei. Pistä kortti. 11 kerros. Oh, no cute! Oh, söpö pien, mut kiva. Kyllä tosa kölli. Käyn tsekkaa, että onks täällä hammasarja, kun mä en ei ottanut maisemi, mukaan. Ei oo maisemi. Ei oo hammasarjaa. Fuck. Mä melkein pakkasin sun hammasarja, koska mä tiesin tän situationin, mut sit mä unohdin itte. Joo, tällä sä katot mua. Outfit, outfit. Kipis! Otetaan tästä thumbnail-kuva itseasiassa. Tänne vedetään perseet! Nyt ne lähtee. Menoks? Nyt ne lähtee juhlimaan. Joona ja Sara. Happy birthday! Haastattelussa Daniela Hala. Mihin me ollaan menossa? Butchersiin! Kuinka monta sormea? Kolme tosi pitkää sormea. Särkeekö sullakin pää? Meillä on puolen tunnin päästä aamupaa. No perkele. Tätä mä oon odottanut. Mulla ei varmaan ikinä särkenyt näin paljon päätä. Päivän snacksien esittely. Jäätelö. Toshida. Tää on paras. Myrttisten valkosipuli. Suolakurkkua. Ja vadelmaa hillomuu. Mä kuvastaa mun tunnetilaa nää ostokset. Ja puristettu omenamehu euro. Tallas pulla. Mustikoi. Neipä. Meatwurst. Oho. Muna. Kepa sai viljokoira vanhoi vaatteet. Kato häntä. On hänen tämmönen pieni unihaalari. Kestä. Onks se kiva, Kevin? Katsoks ne viljolta? Ihana tommonen. Ja tää näyttää niinku hyvältä haalarilta. Se on niinku tarpeeksi pieni. Voi et. Okei, tyypit. Nyt on maanantai aamupäivä.
Me ei tehty eilen siis mitään muuta kuin maattiin koko ilta, koska oli vähän päänsärkyä ilmassa ja sen sellaista, niin eilen tuntui, että se ajomatka Helsingistä kesti 5 tuntia. Oli todella kiva viikonloppu. Oli tosi kiva käydä Helsingissä. Pitäisi taas mennä käymään joku viikonloppu, koska mä en ehdi yhdessä viikonloppu näkee kaikki, ketä mä haluaisin. Mut joo, nyt kuulkaa vaan sitten maanantai ja uusi viikko ja töitä pitäisi tehdä. Kiitos paljon, jos katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Jätä vaikka kommentti. Anteeksi, mä oon niin awkward jotenkin. Mä en osaa näitä loppupuheita eikä alkupuheita. Mut joo, tykkää videosta, jos tykkäsit ja haluat ja... Okei, no niin. Moikka!